No niin, hyvää iltaa kaikille katsojille, ja tänään pelataan Geocachingia. Eli joku Geocacherin uusi tämmönen pelimuoto. Ja se on näköjään 0-10 kohdetta, että keskellä joku tommonen... Mikä liit, tommonen joku keskimatkan tommonen juttu. Mutta mennäänpä pelaamaan tää. Mä ajattelin, että mulla on aika aikaakin lähtenyt pois, kun mä tuossa kävin sen vahingossa tässä. Mä vaasin tämän ja katsoin, mikä tämä on, niin... Tämä on niinku vissiin sitten... Aika juossut tällaista minuutin jo, mutta ei se mitään. Missähän me nyt ollaan sitten? Siellä on meri. Meri löytyy ja sitten on paljon ihmisiä hiekkarannalla ja... Jotain ehkä Eurooppaa huutelisi. Tämmönenkin ulkomaan kohde, niin... En ole varmaan, kohta mä varmaan vuoteen tämmöistä karttaa edes pelannut. Mulla jotain niinku kieltä. Meillä on niinku minuuttia aikaa. Ihan kuitenkin siistin näköistä sille, että ei mikään törkynen paikka. Dartti. Dra. Hetkinen. Dart. No Cliffi Valkki, se oli englantiakin lukee. Että ei oo sinällä mikään ihme, kun turistejakin on paljon, että englantia. Tässä muuten ei kuulu sitä musiikkia, mikä kuului viime jaksoa. Hetkinen. Tässä on eka kohta, kun loppuu aikaa, hän sataa varmasti keski. 30 sekuntia. Mikä Brookfield Avenue. Miksi on tämmöisiä, kun nuokin jopa kuulostaa olikin ihan amerikkalaiselle tai tämmöiselle paikalle. Tällä kyllä näyttääkin, tänne tultiin tänne, niin tällä näyttää tämmöiselle. Ei mulla oikeasti mitään ideaa. Aika loppuu kesken. Liikenne kuitenkin oikealla puolella. Ja mitä mennäkään Australiakkaan on. Joo. En tiedä. Nyt pitää niinku jonnekin tonne iskeä. Nyt se niinku kerkii niinku miettiä mitään. Irlanti, Dublin. Siis mitä hittoo? Joo. No se liittyy, että se oli englantia luki niin paljon. Ja sitten aika paljon kivitalomaista oli myös. Se pitää niinku yrittää sitten uudestaan, mutta nyt on sen täys aika. Nyt on tämmöstä niinku vähän trooppisempaa puuta. Koronki. Englannin kieltä myös. Kaution, okei. Okay. Tämä niinku pyörä painaa tällä väärällä puolella kaistaa. Ja kun on tämmöstä vähän trooppista, niin... Ja kun Australia voisi niinku tulla kysymykseen kyllä kiinni. Mutta sekin on sitten niin valtava alue, että... Mutta ollaan niinku muuta ihan metän keskellä. No ei ihan metän keskellä, mutta... Aika tämmöistä niinku... aluetta, missä ei paljon niinku mitään niinku kaupunkialuetta näy kyllä. Ja kuitenkin kuin varmaan tunnettu reitti. Ehkä tunnettu, en tiedä. Kauhean ylämäki tällainenkin on kyllä polkea, jos tänne ihan jaksaa. Tosi niinku korkeilla. Mutkia on tosi paljon, ei tällä niinku mitään. Porter's Creek. No joo. Okei, tuossa lukee vuosiko rakennettu. Joo, tämä on kuullut siltä tänne on rakennettu. Mä pyörää tulee kai niinku. Ei tämä niinku ihan mikään korpi kuitenkaan. Tää on korpi, mutta ei kuitenkaan semmonen ihan niinku aavemainen paikka. Niin joo, täällä on niinku parkkialueet sitten ja... Natinoilla parkki, eli kansallispuistossa ollaan. Sekä nyt ei oo kyllä niinku mikään ihme. Nyt mä tavallaan päästin tänne jonnekin alueelle, missä on sitten niinku... Tuli tavallaan varmaan huipulle tänne. Mä en pääse nyt lukemaan tota... Mutta joo. Tämä on aika Australialle vaikuttaa tätä kuusilla, koska täällä on tämä liikenne tai täällä on väärinpäin just ja... Mä niinku luonto on tämmöstä.
Onpa kuoritun näköinen puu. Näistä on dollari tämmönen kuvaa. Auseessa, eikö se ole Australian dollari just? Kyllä se jonnekin tänne meidän iskittävä, en mä niinku muutakaan keksi. Täällä on tää vihreitä aluetta niin paljon, että jos vaikka nyt aitetta oikea maa, niin se vaan heittää 2000 kilometriä. Elikkä on tänä tilalla parkkeja miljoona. Enkä mä niinku sen nimeäkään enää muista, mutta mä kyllä löytäis käsittää. Annettanut ajaa myös loppuukin ottaa. Ei se ollut kaukana, mikä se matka nyt oli? Eikä nyt tuolla oltu. Mä oltiin ihan kaupungin keskellä melkein, niinku täällä Sydneyssä oltiin. Se on jaha. Tuo näyttää, että olisi oltu paljon enemmän jossain metässä, mutta ei oltu. Mutta näköjään päästiin niinku yksi eteenpäin. Ja sitten seuraava. No tämä näyttää Amerikalle. Tuossa vissiin vilahtaisikin oranssi taksikin taisi olla. Tuollakin joo. No sitten on tämä lippu täällä. Joo. Mutta nyt pitäisi löytää se kaupunki. Minä näytän niin kuin Yhdysvaltoa hirveästi tunne kyllä. Kuorma näistäkin tuntee näistä. Kyllä joku New Yorkin voisi heittää, mutta se ei kuitenkaan sitten ole se. On niinku Trip. Se, eikö toi oli T-plasa? Eikö tuossa on New Yorkin lukee, okei. Okay. Täällä on sitten piste nyk, eli kyllä sitten vaan niinku... Tässä meillä on osoitekin. Meillä onkin tästä niinku päätetä New Yorkin voisi olla, mutta en mä tiedä mikä tämä on niinku... Toki mä en kuulu saatalo, en tiedä. Mutta niin. Mennäänpä nyt tänne kahtomaan sitten. Mä tässä rupeaa ehtimään tää paikkaa kyllä. Koska me tälläkin tuloksella päästään eteenpäin kyllä. Täällä tämäkin on niin iso kaupunki, täällä on niinku... Täällä on niinku näin, täällä on Jamaikakin täällä. Miettikö, Jamaika on täällä. No ei oikeesti, ei se oikea Jamaika ole, mutta... joo. Niin se on niinku Central Parkki soutti. Ja Central on niinku keskus, tuo niinku puisto. Täällä on Central Parkki soutti. Eikö me jossakin tässä varmaan aika lähellä ollaan tässä. Ja että, niinku täällä on tää plasaakin tässä. T-plasaa. Nyt ei välttämättä ihan samaa ole, mutta... No se vähän niinku vaikuttaa, että se olisi samaa. Tämä vieralue tässä on. Mistä me nyt lähettiin? Me lähettiin suoraan tästä keskeltä. Ehkä me eri suuntaan. Lähin joo. Me ollaan jossain tässä niinku ihan... 5000 pistettä, jaa. Joo, kyllä. Heitti pari sataa metriä, mutta minkäs teet? Lähettiin toinen auki. Joo. Nyt onkin sitten 6 puuta tällä, eli voidaan päätellä jotain siitä. Se on Croix Skylle. Jotenkin kuulostaa Ranskalle. Niin sitten mä nyt viittaisin Kanadaan varmasti. No Boulogne, Biefré. Mä en vaan tiedä sitten, voi tämä niin Ranskakin olla kyllä. Että ei siinä niin mitään estä olemasta, mutta... Mutta voiko se nyt niinku täälläkään olla? Joo. Mä päätän nyt niinku... Miten ne on tieto Ranskassa sitten merkitty? No keltainen pohja. Punainen pohja. Iso valtio on punaisella. Täällä ei mitään sinistä oo. Sekin pelkästään voisi viitata tuonne Kanadaan. Miten mä tuota puilonia saa päähän? Se jotenkin kuulostaa niinku... Puilon. Niinku voi olla hyvinkin täällä jossain niinku... Täällä ylhäällä. Ei sitä tii.
Kyllä kannattaa tälläkin jotain kuusia kasvaa. Pitäisikö nyt samoin vaan niin luottaa siihen? Kun tuli ekana, eli kanana tuli ekana mieleen mulle. Tämä on kyllä niin paljon jotain kuusipuuta, että... Ja on ihan niin kuin normaali tämmöistä kuusta, mitä on pohjoisessa yleensä. Toisaalta tuo niin kuin valkoinen pohja tuossa kyltissä. Jotenkin tuli ranska mieleen tuosta. Voi hitto, että mä oon nyt kaksi, tuo tosi kaksi piippuri, mutta mä siltäkin vaikutin jotenkin ranskalaiselle. Tämä. Ai ai, tämä on nyt niin, niin kaksi piippuri juttu taas. Tässä loppuu aika keski, harmi. Voi, että tämä on mukava kohta, mutta kun ei aika, hetkinen, tämä saattaa paljastaa tämä maisema. Mä näyttää just Suomelle. Vähän niin kuin Kanadakin näyttää Suomelle. Täällä on Belgia. Onko PE Belgia? Sielläkin kyllä puhutaan, niin kuin, että kieli kyllä täsmäisi. Täällä on muuten sinisellä pohjalla. Hetkinen. Ollaanko me oikeasti Belgiassa? Tämä muuten, mä unohdin tämän koneen, että tämä voi olla Belgia muuten. Laitetaan vaan Ranskan rajalle, jossa Ranska, niin se... Mutta joo, en mä tuppe Kanada tällä veikkaamaan mitenkään. Joo. Sun paikat kuulosti jotenkin liian ranskalaisille, vaikka sielläkin Kanadassa kyllä nimetty niitä. Mutta Belgia se oli. En tiedä, miten mä nyt Belgia niin unohdin tuosta mainita, mutta... Päästiin eteenpäin. Se on nyt pääasia, kun level 3 ollaan nyt, 3/10. Ja mikä sitten? Nyytimien witnessi. Miten täällä lukee geocaching täällä? Tämä pelilogo on täällä... Hääh. On täällä kuin tämmönen... Kuin toimisto täällä tai tämmönen. Parkki, Salessi, eli Englantia on. Maisema vaikuttaa tosi tämmöiselle yhdysvaltalaiselle. Sitten täällä on näitä niinku... Kyltit on samanlaisia. Tarviiko tuo pussi nyt karkastusta? Miten mä tipuin tätä sillata nyt alas? Mä tulen olevina näin tuohon lipuun tuolla. Tuolla, niin kuin näette, Yhdysvaltojen lippuun tuolla. Niin, ollaan Amerikkaa. Siis mä kyllä sitä veikkasinkin ekaaksi. Taina pitää yleensä lukea se Australia sun muut pois sitten ja Kanada sitä. Täällä on niinku... Täällä on joku satamaki. Kusin rautateisiltä tai joku tämmönen. Ei muuta, että niinku paikasta on kyllä mitään kädyä sitten. Remontti. Ei tää, miksi tippuu tän jokin kadulle tämä? Lake Union. Kertooko se jotain? Ei välttämättä kerro. Tämä ei ole mikään iso kaupunki, ainakaan ihan keskusta. Vähän ehkä niinku tämä maistuu tämmöstä niinku... Vähän tämmöstä niinku trooppisempaa kuin niinku pohjoisemmassa. Tai kuitenkaan missä aavikolla olla ihan, että... Jotain pitäisi luonnon perustella jotain keski... Keski-Amerikka, metro, Inured, haitaripussi. Aika juoksee, voi perhana. Ei niin kuin mitään tämmöistä maamerkkiä kyllä löytynyt tältä. Niin kuin täällä kuivaa tälle on, mutta ei se sillä tavalla kuivaa, että luontokin olisi ihan kuivunut. Aurinkosta vaan. Joo, et sen on niinku mitään chanssia löytää tätä. Jotain niinku... Nyt pitää niinku hajauttaa vähän ehkä tänne päin, tuonne kaupunki enemmän täällä. Nashville Atlanta tuonne väliin. Ei mitään käryy. Ei saatana. Seattlessa oltiin, voi saamari.
Ja oltiin kuitenkin tässä aika lailla keskustaakin, okei, se meni väärin. Mutta tämä on Venetsia varmaan suoraan, ei tarvitse niinku miettiä. Olisiko enempää käyttää näihin aikaakaan, nyt lakittaa peli, ei lakitakaan. Mutta niinku tuo... Eikö Venetsia nyt tällä on? Ollaan nyt täällä jossa se on. Italiassa, mutta en muista missä tällä se on. Minus saatana, täällä se on. Eli veni se. Se rupeaa laittamaan mitä enempää. Niin kuin... No ei tarvi laittaa, koska me päästään tässä eteenpäin. Se tarvii saattaa yhdessä pisteitä. Okei. Varmaan nyt tänään päästään tuohon vitoskohtaan, siihen keskikohtaan. Nähdään tulee joku palkinto. Tällä on ihan selvästi merta ja kuivaa, majakka. Hei, tässä on jotain. Kallisto. Rackrepairi. Joo. Ihme tämmöisiä niinku mopoja tai niinku moottoripyörä juttuja. Tämä on kuin turistikierros varmaan menossa. Joo. Ei niinku mitään käry. Ollaanko me Euroopassa vai ei? Aro Blanco. Italian restaurantti. Okei, se kertoo. No ei se välttämättä kerro, että ollaan Italiassa kyllä. Italian ruokakulttuuri on niin levinnyt ympäri maailmaa, että... Mutta toisaalta... Italia on niinku tavallaan merten ympäröimä. Ja täällä on merta. Eli tavallaan tämä meri on lännessä. Eli toisaalta oltaisiin tällä... Puolella Napoli-Rooman väliin tuonne. No ei ollut ihan, ei ollut kuitenkaan. Ei ollut ihan Italian restaurantti Italiassa. Vaan oltiin jossain niinku... Aruba. Tuohonkin auton katollakin tuo Aruba. No eli se oli suoraan niinku paikan nimi, mutta mistä mä tiedän joku Aruba. Ihan randomi kohde. Tosi vaikea. Okei. Ja sitten, joo... Nyt on kuivaa, mutta ei tämmöstä ihan aavikkokuivaa ole kyllä. No, tämähän kiinnittää sen vajan päälle, että vaan Yhdysvallat varmasti. Ja Kansas. Näin, Kansas. Missä on Kansas? Täällä. Noin, se riittää meille, hyvä. Nyt me saatiin tämä geokessari 30. Aha. No, joku ottaa koodin tältä, jos haluaa. Tuskin tuo niinku 30 päivää geocachingi, premium membership triaali. Mobile appille. Joo, mutta otetaan tästä viimeinen kohta. Et sen näköjään geocachingissa on mitään niinku erityistä hirveästi. Pari lokkia siellä. Tai ihan kivoja tämmöisiä ympäri maailmaa kohteita, oho. Oho, eikö voit se liikkua, ei oo pekka kuvaa. Mikä lie tuommoinen monumentti? Mikä lie? Meri on täällä idässä päin. Tosi me ollaan aika varmaan meren ympäröimä. Miten tämmöisiäkin voi joku tietää, hei? Tosi me kyllä on niin muovautunut nämä kivet meren mukana. Mutta onko tässä joku ihminen niin rakentanutkin, en tiedä. Vai näyttää, onko se joku muurattu tätä? Jos vertaa tähän. Tai niin kuin, tämäkin olisi niin kuin, vähän niin kuin tavallaan joku voinut louhia. Vaikka se onko sitä meri hakannut vai joku ihminen, mutta... Ei tässä ole niin kuin mitään käryä, ei mitään käryä. Merikin näyttää merelle. Joo. Mä nyt heitän tämmöisen niin kuin... Härskin pommi heitän tuonne. Joo, melkein osuu. 16 pistettä. Eli oltiin niinku Yhdysvalloissa, eikö Kanadassa.
ajalla. Jossain Flowerpottisaarella. Kukkaruukkusaarella, kyllä. Majakka löytyy. Niin vissiin, mitä meidän takana oli se juttu, se on sitä niinku nimitetty niinku kukkakipoksi. Flowerpotti. Kukkaruukku. Joo, okei, okay, mutta kiitoksia kaikille ja me palataan taas, se on hei hei. Ai että kun on hyvä. Ei päin jonon kautta,